mitä on jäljellä miehestä. Ainakaan, jos Hansa saa tyrkyle tyhtävänsä tyhtyä, niin ei oo paljon miehestä jäljellä sen jää. Missä sen kohan mä täällä jotain? Case file, kyllä. Memo to the nursing staff. Mulla tuli semmonen kutina oikein. Se on semmonen perstuntuma. A patient barricaded himself inside one of the storage closets. Yesterday he drank some cleaning chemicals and had to be shipped off to county general. This should not happen on your watch. If you see a patient trying to lock themselves into a room, try to break down the door. I know this sounds violent, but the doors here should go down with a few good tries. If you can't get the door down, ask one of the larger male orderlies. Once a patient moves a barricade in front of the door, it is nearly impossible to get to them in time. Foreshadowing. Joo, niin ei täällä tainnut enempää olla mitään. Ei ollut mitään casefileja muita kuin toi. Pakko tarkistaa vielä, koska olen neuroottinen paska. Joo, jatketaan matkaa siis. Down we go! Mielenkiintoisia ääniä kuuluu. Jotkut tappelee tai joku mätkii jotakin. Hyvä mies. Mä luulen, että se on kuollut jo. Ymmärrätkö sä, että siitä ei ole paljon mitään jäljellä sitä koko äijästä? Sielläkin on ansa ollut. Tommonen piikkilansa ansa. Hyvä ihminen! Back off, cop! Back off, cop! Olen lihava. Painu helvettiin äsken. Tuommoinen hikinen saatana läskirotta perkele, siinä on pelaajainen itse perkele. Niin, homo. Ei vaan, ei mulla homoja vastaan mitään. Mieluummin mä pelaajasta hakkaisin tolleen homoja. Ei sillä, että mä hakkais homojakaan ihan tasa-arvon vuoksi. Nyt tuota, tää on tällä, jos mä huomasin, että täällä oli revolveri. Mitä mä teen? Mun kannattais laittaa niinku... Ei. Jos mä laitan... Mitä? Nyt ei kyllä niinku ajatus kyllä rullaa vittu penni jeniä. Laitetaan tuohon tuollainen ja toi pieni tuohon väliin. Voi tuonne saada. Pyssy käteen. Ra-ra-ra. Mitäköhän tänne mennä? Jaa niin, tässä pyssyssä oli tää, että vittu sitten... Ei kyllä vittu nää yhtään mitään, että kattella johonkin. Ei näe kyllä sitten hevon vittuakaan. Ellei ota tästä kamera. Tää kamerahan on mahtava tämmönen valonlähde. Jos nyt vaan otetaan tosta. Flash explosive trap. Hmm.
vittu sä oot kyllä rumaa ja läski ja tommonen oikein innoittava rasvanahka. Okei, tää jäi jumittaa hetkiksi tohon. Täällä ei takana mitään. Siikakkaan ne. Tää jäbä hakkaa ton pään vähän paskaksi pesismailalla. Ei oo ansoja. Tää on siinä kävelempään päällä. Ihan vaan varmuuden vuoksi. Kultataan kaikki, mitä voidaan. Onks täällä jotain? Lokkeri. Tää oli vaan fuse ja haulinen puti. Epäpoltti. Klimpataan rappuset. Hyi perkele! Täällä joku... Painu helvettiin sinne. Mulla on revolver. Shotgun. Mitä se menee sinne? Vittu, Resident Evil. Osuinko mä? Kyllä mä taisin osua. Vittu, mä oon bad ass motherfucker. Motherfucker. Ja niin, voisin tutkia, että löytyykö tältä hienolta herrasmieheltä. Kus roikkuu? Okei, toi oli vähän kuiva. Ja kun muut jutut ei ois. Paljonkohan mulla jäi muuten tätä näitä kuteja? En tiedä, mutta nappaan sitten ensimmäisen asian käteen, minkä saan. Toivotaan, että se ei ole jonkun sellitoverin kyrpä. Tänne. Laitetaan näin itse asiassa ja sitten käännetään näin ja... Vittu. Perkele. Tonne. Noin. Eiköhän. Oho. Näin. Mietin, että perkele, kukasko tää peli laitetaan. Explosive! Kyllä! Mitäs mulla nyt? Häh? Noin mä pystyn tekee. Nyt tää sanoo, että mulla ei ookaan fuseja enää. Mielenkiintoista. No? First aid cabinet. X. Se olen minä. Taas meidät. Sensuroin. Y, A ja B. Perkele. Mitäs... Vittu, kun tää on tämmönen Steam-peli, niin... Ei voi sulkea Steamiäkä taustalla pilleen pois. Ettei tulis noita ilmoituksia, koska mä en jaksa mennä sinne asetuksiin joka kerta laittamaan, ettei näy, kun joku kirjautuu sisään. Tonne varmaan pitää mennä. No, siinä oli semmonen, täällä on toinenkin ovi. Siinä oli joku huusi meinaan. Falsely accused. Okei, väärin sitä asioista syytetty, tai siis... Tiedätte kyllä, mitä tarkoitan.
niinku väärin ymmärretty nero niinku minä. Eli ihan kaikkea muuta mitä. Ei nyt kyllä nyt otat äksä itteäs munasta kiinni ja lihellä. Noin. Nyt voidaan kaikki olla tyytyväisiä. Oho. Sinne ei mennä ainakaan takas. Ottaas audioteippi, jos se vähän laukaisis tilanne. Death of your partner, Detective Singh, if it wasn't for this man, the man who created a phantom crusade against you, for no reason other than to gain fame and fortune. Perkele. He has nothing without his empty words. But you, detective, are a man of action. Find the remaining pieces to the puzzle and assemble it here. The truth is right behind this door. Ruumis. Löytyykö herra ruumilta jotakin mielenkiintoista, painavaa sanottavaa? Ei ilmeisesti. Vittu saatana, kun säikärintä. Sinne ei varmaan mennä. Mä oikeastaan haluaiskaan mennä sinne. Taas joku kävelee tuo. Joo, se on sealed. Siinä oli lasinsiruja, pitäisi olla taas vähän tarkempi ja kattoi jalkoihin. So I helped you, right? Helped you spread your message or whatever. So will you let me go? I'm afraid I cannot do that. Do you remember Detective Tam? Muistatko meidät? Yeah. The cop that couldn't catch you. Cut him up and killed his partner. You insinuated that we were the same person. I believe that credit should be given where credit is due. You ruined the man's life with your constant insinuations. Me. Words are powerful, Oswald, but so are actions. Sticks and stones may break my bones, but words can't hurt me. Tai itse asiassa just päinvastoin mitä mä niinku just sanoin ihan täysin päinvastoin mitä niinku tuo sirkkelisaha sano. Jaha. Lätsis lää, sanoi mummo vesilammikossa hukkuessaan ja paljon kärsiessään tai lighter. Toi on laitteri. Toi on case file. Laitetaan se case file. Jigsaw Closer Than We Think by Oswald McGillicuddy. With no leads and an mounting... Anteeksi. With no leads and a mounting body count, this reporter wonders, what if we are counting on the wrong people to catch Jigsaw? This is a leap. But what if Jigsaw is one of the officers officers tasked to catch him? Say, one detective tap? As lead investigator, all the information goes through him. He has a violent temper, and let's not forget about what happened to his partner. Two armed officers taken down by one man with a knife. Unlikely. Joo, otetaan nyt se saatanan flesari käteen, että nähdään jotain. Toisaalta toi, näissä kummas...